suositetuin viihdeilmiö palaa jälleen. 4 panelistia. What? 12 uutta hahmoa. Laiskiainen. Tää. Hiinulainen. Tohtori. Tikru. Hertta. Mörkö. Kekkonen. Pakkanen. Viikinki. Tää on joku maailman tähti. Niin on. Taikahattu. Pöllö. Show, jollaista et näe muualla. Ja vain yksi kysymys. Kuka on maskin takana? Niin järkyttävän hienoa, että tästä pitää järkeä. Arvausjuhla alkaa pian. Oh my God.